Säälit Pete on pois, koska Pete on paljon harjoittanut näitä analyysitekniikoita, joita delfoihin liittyy, niin kuin aikaisemmin kävi ilmi, että tämä klusterianalyysi, että ikään kuin, no se kuvastaa sitä, että on aika eklektisestä menetelmästä kysymys, että sitä käytetään sekä kvalitatiivisesti että kvantitatiivisesti, ja parhaat käyttää sekä, että Pete on siitä hyvä esimerkki, koska klusterianalyysi on monimuuttuja analyysi, ja siinä se on ikään kuin herkkä sille datamäärälle, mitä se siinä pyöritetään. Mutta mitä muita analyysitekniikoita voisi käyttää tai käytetään Delfoi-ryhteydessä? No siis skenaariothan on nyt, voisi sanoa, jo melkein vakiintunut osa. Et usein voisi sanoa, että lähes kaikki melkein nykyisin loppuu jonkinlaisiin skenaarioihin. Et silloin se tietysti niin kuin ikään kuin ne argumentit voidaan sitten klusteroida ehkä just sitten muodollisemmilla menetelmillä tai vähemmän muodollisilla menetelmillä niin kuin tietynlaiseen tarinalliseen rakenteeseen. Ja se tekniikka, mitä käytetään skenaarion tekemisessä, jos ei ole klusterianalyysi, niin sitten käytetään mitä? Jaa, se... Tulevaisuustaulukkoa. No tulevaisuustaulukko on niin kuin tietysti yksi mahdollisuus. Se on mielenkiintoinen kysymys, mä en ole itse en oikeastaan, no okei, siis olen mä tietyllä lailla käyttänyt niin kuin osa, esimerkiksi siinä terveydenhuollon tulevaisuusjutussa, niin oli eräänlainen pieni tulevaisuustaulukko siellä. Mutta kyllä mä melkein niin kuin itse näen, että sitten tässä vaiheessa voi olla niitä face-to-face-tapaamisia kanssa. Mm-hmm. Että vaikkapa niin kuin jonkunlaisena niin kuin työryhmätyöskentelynäkin yritetään miettiä, että minkälaisia skenaarioista näistä voisi muodostua. Et mullahan on ollut näissä mun teknologiaan paljon liittyvissä hommissa just se ikään kuin melkein niin kuin säännöllinen loppuvaihe on jonkunlainen seminaari, jossa sitten kutsutaan kaikki ja sitten lähtökohtaan tietysti se, että kukaan ei joudu pitämään kiinni niistä aikaisemmista käsityksistään. Ja sitten siellä on mitä hauskoja tilanteita niin kuin mun biotekniikka-hankkeessa, että semmoinen suuri guru Tor Magnus Enari katseli ympärille ja ihmetellen, että kuinka täällä voidaan olla sitä mieltä, että kasvigeenitekniikka mukaan ei rupeisi Euroopassa edistymään. Ja sitten kaikki katsoivat, että kukahan se nyt täällä tuommoisia hulluja. Se oli semmoinen yksi avainkokemuksia tämän Delfoi-prosedin aikana. Mutta se on niin kuin erityyppinen tilanne sitten. Sitten tietysti katsotaan, että tuleeko eräänlaisia puolueita tai... Että mähän itse koen sitten, että tavallaan tulevaisuuksien tutkimusta ylipäätäänkin pitäisi arvioida tämmöisellä tulevaisuuskarttakonseptilla. Eli se, että kuinka me ikään kuin avataan ne tulevaisuuden mahdollisuudet, johon sitten niin kuin, ikään kuin määritelmällisesti liittyy tulevaisuuspolut, eli skenaariot. Että siis se tavallaan se tulevaisuuskartan tekeminen viimeisenä vaiheena, niin on sitten se. Siihen on varattu. Okay. Voisi jatkaa siis, totta kai niin kuin tuli jo esille, voidaan pelata numeroilla ja sitten sanoilla, mutta vähän samaa jatkoa kuin tuo edellinen toi sometekniikka-homma, niin tuntuu siltä, että niin kuin ihmiset kaipaa entistä enemmän visuaalisia asioita, että siis niin kuin asioiden esittäminen visuaalisesti. Joo. Ja siis analyysivälineenä, mutta myös synteesivälineenä. Niin kun, ja nythän mä oon itse käyttänyt joskus jopa tein sellaisia säkkikankaasta sellaisia tauluja, mihin kun oli tällaisia strategiaprosesseja. Sitten leikkasin yksittäisiä asioita pienille lapuille ja jaoin nuppineuloja ja pyysin ihmisiä muodostamaan sille kankaalle. Niin, no se on se tietysti se yksi tapa. Mutta tästähän on nykyään jo digitaalisia versioita olemassa ja muuta, mutta jotain tämän tyyppistä, jossa niin kun näitä asioita voidaan jotenkin visuaalisesti hahmottaa. Tai toiminnasta. Meillä on Art of Hosting-tekniikat on sellaisia, millä voi niin kun syventää prosessia, mutta ne vaatii kaikki sen, että ihmiset on... Niin, kyllä. Samassa ajassa ja tilassa. No, toihan on niin kuin, tietysti sanotaan tulevaisuustaulukkomenetelmässähän ollut ihan niin kuin, melkein aika perustapakin, että aloitetaan sillä juuri sillä ideoiden
kartoituksella ja sitten me ruvetaan ryhmittelemään sinne taulukkoon niitä. Että se... Aivan. Voiko DFOta käyttää muuta kuin tulevaisuuksien tutkimukseen? No kyllähän sitä on käytetty on paljonkin. Käytetty. Esimerkiksi terveydenhuollossahan se on niin kuin se asiantuntijoiden ihan kuin konsensusratkaisu jossain tilanteessa. No parikin farmasian väitöskirjaa tehtiin, jossa nimenomaan konsensusdeffoipumilta käytetään tällaiseen mittarointiin. Että se on niin semmoinen. Että, ja päätöksenteon valmisteluun. Kyllä, kyllä sitä käytetään. Ja sitten tulee mieleen, että on se aina myös niin kuin oppimisprosessi. Että voisi sitä niin kuin... Pedagogisena prosessina, kyllä, Mutta se on niin kuin silloin, useinhan näissä liittyy just tämmöinen, mitä mä kutsun commitment reasonabilityksi, eli niin kuin sitouttamiseen. Eli silloin, jos me haetaan sitä yksimielisyyttä, niin sehän on niin kuin vanha viisaus, niin kuin sanotaan valtionhallinnossa, että jos komitea tekee yksimielisen kannanoton, niin sen mahdollisuudet ikään kuin saada se läpi on huomattavasti paremmat kuin... Että siitä tavallaan, se on niin kuin jännä juttu, että nythän tavallaan ollaan vähän oltu palaamassa komitealaitokseen. Just sen takia, että sitten kun täällä on näitä yksittäisiä selvityshenkilöitä, jotka sitten vielä edustaa sen toimeksiantajan arvoja, niin sitten kun se tekee se selvityshenkilöarvio, niin ei mikään ihme, että muut ei lähde mukaan siihen. Että siis se kommittoituminen ei välttämättä seuraa sen yhden suurista ajatuksista sitten. Että se on ehkä vähän oivallettu nyt tämä, että vaikka se on hidasta se tämmöinen ikään kuin konsensuksen hakeminen tai yhteinen kommittoitumisen hakeminen, niin jotenkin mähän koen itse niin kuin tämän tulevaisuuskartta-ajattelun, että meillä on nämä kolme reasonabilityä. Eli meillä on prediction reasonability, eli meillä on asioita, joita me todella voidaan ennustaa. Ja sitten meillä on näitä option reasonability, eli me tehdään ne ikään kuin ne skenaariot ja se. Ja sitten meillä on kolmas vaihe, johon tavallaan liittyy omat menetelmänsä, on tämä commitment. Eli ne sitoudutaan johonkin yhdessä. Tämä minusta niin kuin pitäisi ylipäätään näissä touhuissa toki aina olla niin kuin tiedostettuna, että nämä on jollakin lailla ne kaikki kolme tässä. Jos tämä tuli hyvin purkkiin, niin sitä ei tarvitse olla ylhäällä enää kysyä, mutta ehkä ei tullut, sitten se menee uusiksi. No jää mitään. Voin mä sanoa vaikka... Meillä on pari kolme minuuttia aikaa. Voitaisiin käyttää aikaa siihen, mihin muihin menetelmiin tämä yhdistyy. Me ollaan Antin kanssa käytetty pehmeän systeemin metodologian kanssa. Sopii siihen aivan erinomaisesti niin kuin monenkin kohtaan tavallaan tällaista toimintatutkimusprosessia. Antti on aloittanut pohdiskelun tämän luotettavuuden suhteen. Ja voisi ottaa sieltä Portugalista, jos se yhteys toimii, niin voisit ainakin luvata, että sä teet meille esityksen joulukuun pajaan siitä, minkä sä olet jo käynnistänyt alustavasti. Joo, miten se mahtaa kuulua? Oikein, paremmin kuin tämä täkäläiset. No niin, terveisiä vaan täältä aurinkoisesta ja lämpimästä Portugalista. Joo, lupaan tehdä tämmöisen esityksen. Se on aika monimutkainen kysymys ja varmaan aika ajankohtainen, että toi Pete tuossa jakoi sen yhden Poliisi Delfoi-linkin tuossa chatin kautta, niin nopeasti kerkesin katsoa tiivistelmän siinä ja siinä todettiin, että aika huonosti on näissä Poliisi Delfoi-tutkimuksissa yleensä niin kuin tähän niin kuin luotettavuuteen, validiteettiin ja reliabiliteettiin niin kuin kiinnitetty huomiota. Se varmaan on aika tärkeä ja kohtainen asia, että ei tässä muuta minuutin ehkä kannata siihen sen syvemmin mennä, mutta sen verran haluan kuitenkin todeta, että semmoisella tutkimuksella, joka ei ole luotettava, sillä voi olla jopa harhaan johtavia vaikutuksia ja tästä syystä erityisesti luotettavuuteen kannattaisi kiinnittää huomiota, mutta sitä ei voi ehkä ihan samalla tavalla sitä luotettavuutta tarkastella Delfoi-tutkimuksessa kuin tämmöisessä perinteisessä tieteellisessä tutkimuksessa. Eli niin kuin validiteetin ja reliabiliteetin tavallaan niin kuin, sisältö ja tapa lähestyä niitä täytyy olla vähän erilainen. Ja tässä syystä mä oon tämmöistä niin kuin naturalistista tutkimusparadigmaa
tarkemmin tässä yrittänyt perätä luotettavuuden näkökulmasta ja siltä pohjalta vähän jäsennellä asiaa, että palattaisiko joulukuussa tähän mä voisin heittää, että siis mehän ollaan nyt tässä meidän tulevaisuuskartta-artikkelissa, jossa oli Kerstin Kuus ja Kahan Steinmöörin kanssa. Mehän pohdittiin nimenomaan validiteettia. Ja siis se pointti oli se, että nyt kun me pohditaan tämän sektorin validiteettia, se on karttojen validiteettia. Se ei ole yksittäisten ilmiöiden ennustamisen validiteettia tai jotain tällaista. Tai puhumattakaan sitten niin kuin jonkinlaisten mielipiteiden niin kuin validiteettia tai varsinkin reliabiliteettia, joka liittyy siis just tähän tilastolliseen merkitykseen. Ikään kuin tulokseen. Tulokseen, että se on mielipiteitä. Eli niin kuin tärkeämpi on pohtia sitä, että ollaanko me esimerkiksi otettu kaikki mahdollisuudet huomioon, ollaanko me tunnistettu, siis joka on ihan itse asiassa laadullisessa tutkimuksessa ihan niin kuin jopa yleisesti tunnistettu se, että kun sä teet haastatteluja, niin sä jatkat haastatteluja niin kauan, kunnes tulee jotain uutta. Siis, että niin, kun tavallaan ei synny enää mitään uusia näkökohtia, niin sitten ollaan ikään kuin kartoitettu se kenttä. Tämä on musta semmoinen, että hyvin mielelläni niin tätä olisi tärkeää jatkaa se, että mitä validiteetti ja reliabiliteetti merkitsee nimenomaan tällä tutkimusalueella. Ja me ei voida silloin niin kuin, esimerkiksi mennä niin kuin survey-tutkimuksen käsitteisiin suoraan. Se on niin kuin ihan minusta niin kuin selvä juttu. Tämä oli Delfoi-metodi-videosarjan viimeinen osa, jota kyllä täydennetään haastatteluilla. Viimeisen osan yhteenveto näkyy tässä. Piirretään siis tulevaisuuskarttaa, luodaan systeemikuvaa, kehitetään pohjaa päätöksenteolle, muodostetaan uutta tietoa ja annetaan hyviä vinkkejä jatkotutkimukseen. Nyt on koko prosessi käyty läpi.